Moikka! Joo. Paljonhan on nyt puhuttu sodista ja ikäviä asioita tullut ilmi tässä monien influenssereiden ja erilaisten podcastien kautta ja ihmiset, jotka levittää tietoa. Mediahan nyt on jotain, mutta sinällään aika vähän, että enemmän se on keskittynyt tuohon vaan sotaan ja tuhoamiseen ynnä muuhun. Mutta siinä mielessä olisi mielenkiintoista huomata ja varmaan osa on huomannutkin, että miten verhojen takana tapahtuu isoja asioita ja sellainen vallankumous, usko, toivo ja rakkaus, suurin niistä on rakkaus, kehittyy koko ajan ja leviää ja varsinkin nuorten keskuudessa tällaisia flashmobeja, missä ruvetaan vaan laulamaan uskonnollisia lauluja tai tällaisia herätyslauluja ja muuta tehdään ja sellainen usko siitä, että parempaan suuntaan mennään ja valoa lisääntyy. Mutta oikeastaan voi sanoa, että se on ihan joka ikäluokassa, ettei pelkästään nuorissa, mutta nuoret on ehkä enemmän liikkeellä ollut tässä viime vuosina. Ja se on sillä tavalla ihan kiva huomata. Ja joo. Mielenkiintoista nähdä, mitä tapahtuu ja milloin asioita, sellaisia asioita, mitkä on ollut vaan verhojen takana, tulee esille. Kiitos, että olet siellä. Minä rakastan sinua. Moikka!